Ben on boomeri. Siinä mulla on valmis vaalislogani seuraaviin eduskuntavaaleihin, jos mä olen mukana. Mutta kun mä oikeasti oon tämmönen boomeri, niin mä oon pikkasen pitänyt etäisyyttä näihin herännäisvasemmiston, kiitos termistä Erkki Pursiaiselle, kulttuurisodista ja identiteettipolitiikan jutuista. Mä itse asiassa ymmärrän jonkun verran tätä intersektionaalisuuden ajatusta, että sellaisille vähemmistöihin kuuluville, sorretuille, syrjityille ryhmille pitää antaa tilaa heidän näkemyksilleen ja heitä pitää kuunnella herkällä korvalla. Mutta mun mielestä tämä ei pelkästään Amerikassa, vaan myös Suomessa on mennyt aivan överiksi. Muutama esimerkki. Noin vuosi sitten Kansallisteatterissa oli tulossa ensi iltaan näytelmä nimeltään Kaikki äidistäni. Muutama transaktivisti nosti asiasta metelin, koska he erehtyivät ja luulivat, että näytelmässä mies näyttelee transnaista, vaikka hän näytteli transvestiittia. Oleellista oli siis se, että vaikka tämä perustui heidän väärinkäsitykseensä, niin Kansallisteatterin pääjohtaja heittäytyi selälleen, pyyteli anteeksi ja ilmoitti, että ensi iltaa siirretään ja näyttelijä vaihdetaan. Siis ilman, että hän otti selvää edes tarkemmin itse asiasta. Riitti, että transaktivistit älähtivät. Toinen esimerkki. Afrikan tähti -peliin perustuvasta opiskelijoiden leikistä nousi meteli, kun saksalainen vaihto-opiskelija ymmärsi leikistä näkemänsä videon väärin ja luuli, että siinä on orjia ja siinä on orjan omistajia. No, Afrikan tähden kuvastohan on kiistatta kolonialismin ajalta, mutta se, että tämän jälkeen yliopisto heittäytyy taas selälleen selittelemään ja antamaan ihan kummallisia lausuntoja. Esimerkiksi matemaattis-luonnontieteellisen tiedekunnan varadekaani Samuli Siltanen piti osoituksena yliopiston rasismista sitä, että, sitaatti, jos nyt katsoo yliopiston johtoa, niin kyllähän siellä pääosin valkohyöstä porukkaa on, sitaattikin. No, miten voisi olla toisin? Miten suuri enemmistö suomalaisista ja miten suuri enemmistö esimerkiksi yliopiston opettajista ovat valkoihoisia? Ja miten vähän aikaa yliopistolla on ollut enemmän esimerkiksi tummaihoisia opettajia, jotka olisivat nousseet yliopiston johtotehtäviin? Tämä identiteettipolitiikan yksi slogan on se, että tällaiseen sorrettuun vähemmistöön, syrjittyyn vähemmistöön kuuluvan ihmisen ja vähemmistön tulee itse saada määritellä, mikä on heitä loukkaavaa rasismia tai heitä loukkaavaa transfobiaa ja niin edelleen. No, tehkääs näille punavihreille, kiihkeästi Israelia vastustaville tämmöinen lakmustesti. Mä nimittäin tunnen monia juutalaisia, joiden mielestä erittäin kiihkeä ja yksipuolinen Israelin politiikan arvostelu on antisemitismia. Minun mielestä se ei sinänsä vielä sitä osoita. Mutta kysykääs näiltä kiihkeiltä punavihreiltä Israelin vastustajilta, että hyväksyvätkö he sen, että nämä juutalaiset, jotka juutalaiset on varmaan yksi maailman vainotuimmista kansoista historian kautta, niin hyväksyvätkö he sen, että nämä juutalaiset saavat itse määritellä, mikä on antisemitismia, ja että jos he ovat sitä mieltä, että yksipuolinen ja kiihkeä Israelin vastustaminen on antisemitismia, niin sitten se on, koska meillä muilla, siis heillä muilla, ei ole oikeutta kyseenalaistaa tämän vähemmistön omaa näkemystä itseensä kohdistuvasta sorrosta. Tämä överiksi meneminen näissä asioissa on tietysti pisimmällä noissa kulttuurilaitoksissa ja kampuksilla. Ja tästä ei voi olla tulematta mieleeni, että luonnollisesti myös oman nuoruuteni stalinismi, taistolaisuus, oli suosituinta juuri tuolla kampuksilla. Aivan typerät, idioottimaiset ajatukset siitä, miten Neuvostoliitossa kaikki on hyviä, siellä on ihanaa ja ihmisoikeuksia ja kaikkea, demokratiaa tietysti, saivat heiltä kannatusta.
Ja silloinkin kävi niin, että jos nämä taistolaiset sano, että jokin on neuvostovastasta, niin eteensä katsovat poliitikot ja muutkin luonnollisesti kavahtivat ja antoivat heidän määritellä. Ja sanoi, ai se on neuvostovaston, sit mä en kyllä sano tämmöistä asiaa enää. Ja yksi näiden stalinistien huikeimmista typeryyksistä oli se, että ne teki tällaisen mustan kirjan, johon he luetteloi, että mitä yliopistolla ei saisi neuvostoliitosta sanoa. No nehän oli totuuksia tietysti, mitä niissä kirjoissa sanottiin, lähinnä ulkomaiskirjoissa, tai itse asiassa ne ei ollut totuuksia, koska nämä sen ajan kremlologitkaan ei ymmärtäneet, miten surkeasti neuvostoliitossa asiat on. Jään tässä vaan odottamaan, että milloinkohan tämä punavihreä herännäisvasemmisto julkaisee tämmöisen jonkun oman mustan kirjan, jossa sitten kerrotaan, että mitkä kaikki kirjat yliopistolla pitää polttaa tai ainakin poistaa opetuksesta, mitkä pelit ja leikit pitää kieltää. Lopuksi sanon, että tuntuu siltä, että silloin 70-luvulla ei muita nuoria kommunisteja ollutkaan kuin toi Björn Wahlroos. Hän on ainoa entinen kommunisti. Nimittäin hän sanoi muistelmissa, että hän oli silloin kommunisti. Mutta nämä muut stalinistit, niin ei ne sano. Ne on vaan olleet demokratian, ihmisoikeuksien, rauhan, ha ha ha, asialla. Moi.